Hyvät naaraat ja koiraat, tervetuloa tämänpäiväisen tapitustuokion pariin. Mä oon Topi ja tää on mun Bark Show. Sanotaan, ettei oo koiraa tai kissaa karvoihin kattominen. Ja tänään se on melko ilmeistä, kun yksi hevostelee ja toiset kalastelee. Eikä siinä varmastikaan vielä kaikki. Kertokaa omista harrastuksistaan ja Facebookin kommenttikentässä, niin nähdään monenkomoista hiihtäjää maailmaan mahtuu. Sanokaa mun sanoneen, että koirana saa kyllä viettää oikein kissapäiviä. Mut koiruuteen tottuu äkkiä ja muakin toisinaan kiahtoo myös muiden elukoiden pelit ja leikit. Kuten aarteen kätkentä ja saappaa heitto. Tai oikeestaan minkä tahansa jalkineen viskonta. Ja voin kyllä kertoa, et en oo ainoo. Mä lähetin mun vainukamera taltioimaan omaperäisimpiä harrastelijoita. Mä oon Siru ja tässä on Seri ja me ollaan täällä Oulussa Turkan ratsurinteellä. Ratu on shipperke ja Seri on semmonen aika reipas, mut sit taas toisaalta rauhallinen. Et sit kun ollaan sisällä, niin se nukkuu, mut sit kun ollaan ulkona, niin sitten riehutaan. Että on semmonen tosi kiva koira. Elikkä Serin harrastus on ratsastus. Hän osaa hienosti pysyä sekä käynnissä että ihan paikallaan kyydissä. Eihän se pidä edes kunnolla kiinni. Kyllä mä pitelisin kynsi ja hampain henkeni edestä. Seri on ihan pienestä pitäen ollut mukaan tallilla, eri talleilla. Aina kun on maheksia, niin mä otan Serin mukaan. Tämä yhteinen harrastus on lähtenyt liikkeelle siitä, tuolla Serin lapsuuden kodissa on hevosia ollut meillä. Ja se on ollut 2 kuukauden ikäinen, kun se on ekan kerran nostettu hevosen selkää. Ja siitä se harrastus vähän sitten lähti. Seri itse oppii kaikki tosi nopeasti, että sitä ekaksi tietysti vähän ehkä jännitti, mutta sitten se tajus, että siitä saa palkkioita, kun se on siellä nätisti, niin sen jälkeen se onnistui ihan tosi hyvin. Ravia ei ole vielä kokeiltu aika laukkaa, mutta ehkä joskus. Twitterissäkin kehutaan. Kyllä pysyy karjavarkaat kurissa, kun vahtikoirakin istuu sheriffin satulassa. Hashtag villi länsi, hashtag ratsupoliisikoira. Kyllä mua rupes toi ratsastus sen verran huimaan, että oli parasta laskeutua tuolilta. Se on kyllä sellainen extreme laji, että ei oo joka rakista satulaa. Sieltä kun tippuu, niin rikkuu muutakin kuin ylpeys. Seuraavat kaverit on meikäläiset kollegoita tuolta Turun Mustista ja Möristä. Ja ne onneksi löytää riemuunsa vähän matalammalta. Tässä on mulla sitten meidän nuorin uusi myymäläkissä Taimi ja vanhin myymäläkissä Lamington. Reipas, aktiivinen hän on ja koko ajan siis juoksee ja rallittelee ja kaikki kumossa pöydiltä, kun he menee yhdessä pitkin kämppää. Semmonen oikein superaktiivinen pikkukakara. Ja nekö sit tykkää uira? Tarkoituksena oli sitten totuttaa heidät veteen, että tällaisella pitkäkarvasella toimii toi pesu sitten myöhemmässä elämässä paremmin. Niin hepä sitten innostukin vähän enemmän siitä ja sitten kun oli enää Taimia yksi hänen velipoika jäljellä, niin he päätti yhdessä alkaa harrastaa tämmöistä uintia siellä lavuaarissa. Et kun vessan ove avaa, niin molemmat juoksee saman tien lavuaariin ja odottaa, että hana laitetaan päälle, että he haluaa maata siellä alla. Kätevää kun löytyy lemmikeillekin avoin uimahalli ja vieläpä omasta kylppäristä. Sitten ostettiin semmoinen pieni uiva kalalelu, niin nyt he sitten pyydystää sitä yhdessä sieltä lavuaarista. Et kun sinne vessaan vaan menee ja hanan aukaisee, niin ihan sama missä se on, ihan sama miten sikesti se nukkuu, niin se on siellä lavuaarissa. No silloin kun pennut oli, niin mulla oli 6 pentua siinä jaloissa pyörimässä ja piti varoa, ettei ne tipu sinne pyttyyn samalla. Ja nyt kun on enää äiti ja pentu ja sitten yksi ylimääräinen kissa, niin siinä ne pyörii jaloissa. Et mitään ei kyllä tarvitse tehdä itse, et kaikessa on aina joku mukana. Thank you.
kyllä meikäläinenkin tykkää vedessä polskia. Meiltä ei vaan taida löytyä terpeksisoa lavuaaria. Vaan eipä tarvitse niinkään suurta vaivaa saada yhtä karvakamua viihtyy. Onni Kuopiosta tykkää keräillä kaikkea mihin nyt vakkuano sattuu kolahtaa. Yhden rompe on toiseen aarre. No mutta oli kyllä komeeta kattella kun jokkut on elementissään. Joten oli se sun intohimossi mitä vaan, muista antaa sen näkyä niin muukin pääsee sitä nauttimaan. Tän päivä pelit ja leikit oli tässä ja ens kerralla onkin aika siirtyä levolle, mutta vähintäänkin yhtä erikoisissa merkeissä. Ette nimittäin usko minkälaisissa asennoissa jokkut voi saada unta kaaliin. Kiitokset tähänastisesta kattelusta ja kommentoinnista, nähdään ensi kerralla ja vähän levollisemmissa merkeissä.